Joo, Hure MC on nyt täällä. Missähän mä taas onkaan, mä en nyt muista, mutta nyt on vappu, niin mullakin on täällä ilmapallo mukana, että hei lapset, kaikki hyppikää ja motorisit myös, niin mä paan tän pallon nyt johonkin suuntaan menemään, jos tää vaan niinku lähtee. Piti tonne päin lähtee, mutta tota, voi voi. Ei nyt tullu. Mä tonne sit törkkääsin. No johon nyt. Ei se kyllä nyt ihan... Hei, tuu tänne! Tonne puolelle piti mennä. Voi mahoitus, se meni vähän väärään suuntaan, mut ei kai se haittaa nyt. MC Hurtilta siis terveisiä, vappu terveisiä. Tonne se pallo meni, että kattokaa jos näette siellä kotikatsomossa tai pihamaalla tuommoista punaista. Palauttakaa se Hure MC:lle.